Terve, minä olen Oskar ja tervetuloa Legobergeri-talliin taas jälleen kerran. Tällä kertaa me ajattelin, että me alettaisiin laittaa näitä jarruja pikkuhiljaa tuohon autoon paikalleen. Eli mulla on täällä tämmönen Brembon jarrusatula, joka on luultavasti joku Porschen tai jonkun vastaavan tyyliin. Mä on varmaan RS2 satulat, tai siis samankokoiset satulat kuin mitä RS2 on, ellei jopa ole RS2 satulat. Nämä on vaan ollut joskus punaiset ja maalattu ilmeisesti mustalla, koska ne mustat on. Tätä näkyy vähän valkoista, ei valkoista, kun punaista näkyy alta, niin pitäisi nyt minä tykkään punaista väristä, mä ajattelin maalata nämä punaiseksi. Eli näiden kunnostusta vähän sen, tai kunnostusta, ei näitä tarvitse kunnostaa, mutta maalata kuitenkin uudestaan. Ja sitten mulla on täällä uudet levyt, mitkä pitäisi laittaa. Eli nämä jarrut pitäisi ensiksi nyt käydä katsoa läpi. Mutta ensiksi olisi tarkoitus nyt ilmata kuitenkin tuo kytkin. Ja mahdollisesti, jos se saadaan ilmattua, niin käy jopa vähän testilenkkiä ajamassa tuossa. Mutta kun siellä on nyt niin pimeä, niin katsotaan, jos huomenna päivällä olisi aikaa käydä ajelemassa, niin kuvataan sitä pätkää sitten siihen. Mutta vielä nyt ensiksi ilmaan varmaan kytkintä tuosta. Kytkimen ilmausnippahan on ilmeisesti tuolla jossain, tuolla kaukana vaihelaatikon päällä, tällä puolella kuulemma. Ja no, kyllä minä sen tiedän missä se on, minä tuosta netistäkin katsoin jo sen kuvan suunnilleen. Minä en aivan tarkkaan tiedä missä kohtaa se on, mutta siellä se on ja sinne pitäisi nyt saada tuo letku nyt ainakin ensiksi kiinni. Ja ilmeisesti se pitää olla 11 millin pitkä hylsy, millä sinne pääsee sen nipan aukaisemaan. Mietin, että oliko mulla semmoista. Toivottavasti mulla on semmoinen, millä saa sen auki. Ja sitten mä ajattelin tällä koittaa nyt sitä ilmata. Katsotaan onnistuuko vai ei. Kytkin olisi nyt ilmattu ja mä join sieltä varmaan suunnilleen desiin verran nestettä läpi. Painelin kytkin poliin takia, että tuo pääsylinteri tulisi ilmasta pois. Mä en tiedä, kun sanotaanko nyt työsylinteriksi tuolla, niin se nyt pitäisi olla kuitenkin varmaan ilmaantunut. Ja ihan kevyeltä tuntuu tuo kytki ja palauttaa hyvin. Se luultavasti on nyt ok. Sitten pitäisi alkaa katsoa jarruja testailemaan. Mulla ei ole pultteja kaikkia, mitä me tarvitsen siihen. Mutta mä ajattelin nyt tämän puolen kokeilla ja käyttää ja katsoa, että minkälainen homma tuo on sovittaa tuo systeemi tuonne. Ja sen jälkeen vasta alkaa noita satuloita kunnostelemaan tai maalaamaan. Nyt on vatvottu ja punottu näiden kanssa. Mulla oli tuossa toisetkin levyt tuolla. Ne on kehältään samankokoisekko, mitkä on nämäkin. Ne on vain 30 milliä paksut ja ne menee pikkusen syvemmälle tuonne. Ja tuossa tuolla mahtuu näiden adapteripalikoiden kanssa ja noitten levyjen kanssa melkein. Mutta se ei tule keskelle siltikään. Eli se jääpi semmoisen 2 milliä liian laitaan ja tuo levy osuu tuonne. Ja käytännössä tätä pitäisi viiä tavallaan tuonne käsin se 2 milliä, jos laittaisi nuo levyt, mitkä tuolla on, mutta minä nyt
luulen, että nämä levyt on kuitenkin joka tapauksessa paremmat mitä nuo. Ja ei tule ainakaan sitten ongelmia uusien noiden jarrupalojen kanssa, että jos ne on liian paksut tuon levyn kanssa. Ja mitä minä katsoin, niin ne on käyttää 2,5 ja 2,8 paksua levyä näiden satuloiden kanssa. Nämä on siis mitä luultavimmin 928 Porschesta olevat satulat. Ja olikohan se vielä S4-malli Porsche. Nämä näkyy olevan 89 leimalla, eli vuosimallia 89 olevat satulat. Joka tapauksessa tämä nyt ei mahu tuonne. Tämä adapteri on liian paksu, eli tältä pinnalta me laskin, että pitää ottaa 8 milliä pois, että tuo levy tulee keskelle tätä satulaa. Eli näitä nyt ei vaikuta alkaa tässä enempää vatvomaan. Ei mitään muuta kuin vanhat jarrusysteemit takaisin, tai siis vanha levy takaisin ja satula paikalleen. Ja me käyn tutun tykönä sitten ottamassa tästä sen 8 milliä pois ja kokeilin sen jälkeen, sopiiko se tuonne vai ei. Rinku on takaisin paikallaan ja seuraavaksi pitäisi alkaa vissiin sitten ilmailemaan jarruja. Ja minun käsityksen mukaan oikean puolen takkaa lähetään, mennään vasemman puolen taakse, vänkärin puolen etu ja kuskin puoli eestä. Mulla on nestettä aika vähäsen, vajaa litra. Ja luultavasti se ei tule riittää, mutta ei nyt ole tarkoitus saada täysin ilmattomaksi, kunhan ne vähän edes pitää sen verran, että jos tulla kehtaisi käydä tuossa testiajoa pikkusen ajamassa. Lähinnä vaan sen verran, että tietää, että kytkin pelaa ja se liikkuu etteikäsi. Mutta minä vähän siivoan tässä. Täällä on nyt joka paikka täynnä sahanmurua ja sitten muutenkin paskaa. Sitten pitäisi saada siirrettyä autoa vähän johonkin eri kohtaan ja nuo pyörät liikkua, jos siellä on alla vähänkään jotakin murua tai hiekkaa tai jotakin. Nyt on suurimmat ilmat saatu tuolta jarrujärjestelmästä pois. Siellä varmasti vielä on sitä ilmaa, niin tuon verran ajoin, kun tuossa näkyy tuossa kanisterissa. Olisiko sitä joku suunnilleen vähän vajaa litra tullut nyt nestettä koko järjestelmästä pois. Se oli ihan semmoista oranssin väristä. Nestesäiliö jäi pikkusen täyteen, mutta ei se nyt haittaa. Kokeillaan, että jos se toimisi. Poliin tuli ainakin kovaksi ja ei varmaan, kyllä sillä varmaan vielä ilmaa on, mutta täytyy nyt käydä kokeilemassa sitä tuossa ajamassa. Mä ajattelin laittaa kuitenkin tuon ohjaustehostimen nestesäiliön tuohon paikalleen, koska tuolta varmaan tulee vielä tuolta ohjaustehostimesta öljyä jonkun verran, kun me kääntelen rattia. Sitä en tiedä, että kaipa se tuon verran kestää käydä ilman noita. Kyllä se nyt sen verran on öljyä tuolla sisällä tuolla systeemissä, että se kestää käydä ajamassa tuon yhden kiekuran tuossa. Ja nesteet pitää laittaa nyt sitten sisälle. Nyt olisi kaikki paikallaan sillä mitä siihen nyt pitäisi laittaa tai pitää laittaa. Minä laitoin tuon ohjaustehostimen pumpunkin tuonne ja vein nuo letkut, että ne ei
niistä ei tule nestettä. Minä en halua, että se on joka paikka nestettä, kun mun pessyt tuohon. Ja laitoin tuonne ohjaustostimen säiliönkin vähän nestettä. Mulla oli purkin loppu Febiin nestettä, niin minä laitoin sitä tuonne, että se menee nyt kuitenkin tuonne se neste, että se tuolla voitelee Mie en tiedä, että pitääkö se nyt voidella vai ei, mutta en ota sitä riskiä, että se rikkoo nyt jotakin, jos siellä ei nestettä ole ollenkaan. Laitoin pelkkää vettä vaan ja ajattelin käyttää se nyt lämpimäksi ja käydä tuossa testiajolla kokeillaan, että toimiiko se ollenkaan vai ei. Taidan vielä vaihtaa sen vakio purkin tuohon paikalleen. Mie en tiedä, että toimiiko se purkki vai ei, mutta vaihdetaan se nyt kuitenkin vielä paikalleen tuohon, eli ekupurkki. Vakio ekupurkki ja katsotaan mitä sitten käypi. No niin. Tästä lähtee saada käymään kuitenkin. Näin se lähekkö ei ole aku enkä paikalla. Jasso. Tyhjäkäynti vähän meinaa olla isolla. Aivan lähtisi tuo turbo pyörimään. Miksi se pitää tuolta ääntä? Vähän tuoreempi kone tähän. Katso aina ihan virtaa tietenkin. Tuosta se antoi sitä vikakoodia ja niistä säädin pikkusen nytten. Nyt kun minä laitan tämän, kuulee varmaan sen naksunankin tuosta. Eli kun kaasua lähtee painaa, niin se kliksauttaa siellä sitä mikrokytkintä. Ja aikaisemmin se ei tehnyt sitä ollenkaan. Eli luultavasti tuo oli väärässä asennossa tai sitten se on jotenkin vaan säätynyt. Toivottavasti se nytten on sillä, koska että se ei antaisi enää tuosta vikakoodia, että tuo olisi niin kunnossa. Tuo on aika kallis palikka ostaa uutena, tietenkin noita saa käytettynä joku 15 €, mutta kun niistäkään ei tiedä, että toimiiko ne vai eikö ne toimi. Mutta täytyy nyt kokeilla taas. Huomattavasti paremmin se käypi nytkin, mutta tämä mennään sammua. Tässä on nyt se HX35 purkki paikallaan. Ja nyt kokeilen vielä tuolla purkilla, mutta nyt me lähdetään käymään kaupassa ja syömään ja semmoista. No niin, nyt on käyty kaupassa ja syöty ei ole vielä, mutta ruoka on valmistumassa ja purkki on vaihdettu nyt siihen toiseen ja katsotaan nyt mitä tapahtuu. Tällä se ei kyllä pelaa, tällä purkilla tämä systeemi. Se aivan kun se lähtisi tuo tyhjäkäyntimoottori tuosta huutamaan tai joku, en tiedä mikä se alkaa huutaa, mutta joku se alkaa huutaa, niin mä oon perkeleesti. Koodeja ei tuu. Mikä on tuo ääni? Tyhjäkäyntimoottori kävittää tuosta. Mikä? No niin, tyhjäkäyntimoottori johto on nyt pois. Katsotaanpa, että pitääkö se nyt semmoista ääntä. Joo, se on tyhjäkäyntimoottori mikä. Nyt se käypi sitten niin saatanan lujalla, kun tuo tyhjäkäyntimoottori lähtee päälle. Ei tänne pikaakoodiakkaan tule. Ei se tällä. Tuolla se ei pelaa. Täytyy laittaa se toinen boksi paikalle. Ei se auta.
No niin, ei kai se ole kokeilla tällä purkilla. Käsijarki toi. Helvetti. No nyt vaihepäällikkö tekissä. Aika päättää tämä jakso. Autolla on käyty testiajamassa ja sehän ei toimi oikein ollenkaan, mutta täytyy nyt alkaa selvittelemään sitten seuraavaksi, että mistä se johtuu. Onko se tuosta kaasuläpäästä vai onko se tuosta ohjelmasta, mikä on tuolla sisällä, vai onko se tuo tyhjäkäyntimoottori vai mikä se mahdollisesti on, mutta minä nyt ajattelin, että minulla on se ohjelmoitava purkki tuossa, että minä sillä ehkä alkaisin sitä selvittelemään sitten, että saisinko minä sen sillä käymään tavallaan paremmin kuin mitä tuolla purkilla, mikä tuossa on. Ja se toinen purkki, minkä me käytiin, se vakiopurkki, niin onko siinä sitten joku vika, että se ei toimi kunnolla, koska se tuon tyhjäkäyntimoottorin kanssa alkoi värkkäämään. Mutta eipä siinä sen kummempaa. Jarruja ei tosiaan tässä jaksossa nyt sen kummemmin. Minä varmaan ne maalailen jossakin vaiheessa nuo satulat ja käytän ne adapteripalaset tuossa tutun tykönä jyrsytyttämässä, että niistä otetaan se 8 milliä pois ja sen jälkeen niitä voisi alkaa laittelemaan. Jarrut pelas ihan hyvin, tosin tuo tehostajahan on, kun siinä ei ole nyt vakuumia ollenkaan, niin sehän ei pelaa, eli jarrut oli tosi jäykät, mutta pysähtyi se kuitenkin. Eli sen puolesta ok. Vaihelaatikko pelasi ihan ok, kytkin pelasi ihan ok. Ei siinä. Kaikki näyttää sen puolesta positiiviselta, mutta täytyy nyt alkaa selvittelemään, mikä tuossa moottorissa on vikaan. Ja tämän jakson aikanahan me ei käytetty rahaa ollenkaan, jos nyt vettä jalata laskee, mutta nyt ihan niitä kuitenkaan vissiin ole tarkoituksenmukaista alkaa laskea. Mutta edelleen ollaan siinä 90 ja kohta aletaan laittaa varmaan tavaraa tähän autoon sisälle ja kulupuoli alkaa nousta. Tai siinä, tältä kertaa morjens.